Moikka kaikille! Mun nimi on Juho Lyytikäinen ja minä olen kannabiksen kokemusasiantuntija. Ja tämä videon aihe tosissaan liittyy siihen, että haluan kutsua sinut tai kenties jonkun tuttavasi, kenelle tämä video paremmin osuu, niin ensi sunnuntaina tämmöiseen ilmaiseen kannabiswebinaariin, missä sitten kerron asioita tähän niin kuin omaan käyttööni liittyen moninaisista eri vinkkeleistä. Ja mulla tosissaan on semmonen 15 vuoden käyttöhistoria silleen, että vuonna 2015 se sitten käyttö loppui. Eli aika pitkä aikaa myös sitten siitä, että viimeisen kerran olen kannabispäissäni ollut. Ja tässä webinaarissa niin tuun ensinnäkin tuomaan esiin sitä, että minkä takia ylipäätänsä aloin käyttämään kannabista ja mikä mut sitten piti kanssa siinä niin kuin otteessaan, miksi mä sitä halusin käyttää. Haluan kertoa myös niistä sinänsä niin kuin positiivisista kokemuksista myös, koska eihän niin kuin mitään tuommoista päihdettä käytetä, jos se antaisi pelkästään niitä huonoja kokemuksia. Haluan tietenkin kertoa myös niistä huonoista kokemuksista ja myös sitten, että mikä sai mut tekemään sen päätöksen, että haluanpa tästä kannabiksesta sitten vapautua siitä riippuvuudesta. Ja kyllähän tuo riippuvuus, niin se oli aika vaikeaa itselleen myöntää siinä 15 vuoden aikana, että näin siinä oli päässyt käymään. Ja haluan kertoa sitten niin kuin syvällisempää kanssa tietoa siitä, että miten ylipäätään riippuvuuksiin ajaudutaan ja mikä just on se mekanismi, mikä siellä pitää otteessaan. Haluan kertoa myös siitä, että millainen tämä polku on ollut sitten kannabiksen käytön jälkeen ja myös niitä ja avata jonkun verran niitä työkaluja myös, millä sitten on itse päässyt pois tästä kannabisriippuvuudesta. Joten pähkinänkuoressa tällaista. Mä veikkaan, että tämä aihe saattaa kiinnostaa monia. Kenties olet itse aktiivinen käyttäjä ja koet siitä ajoittain huonoa omatuntoa. Voisi olla sellainen fiilis, että voisi sitä käyttöä kenties vähentää jonkun verran tai kenties jopa lopettaa. Voi olla, että sä oot omainen, silleen, joka ei ymmärrä sitä nuorensa tai lapsensa käyttäytymistä, että miksi ihmeessä, mikä tuo kannabis on oikein, että miksi se pitää silleen otteessaan. Ja haluaisit kenties päivittää omia tietojas. Ja tosissaan tuun tässä kanssa tässä webinaarissa kertomaan sitten omia näkemyksiä myös tästä päihdevalistuksesta, että mitä mieltä mä olen siitä, ensinnäkin sen paikkansa pitävyydestä ja sen toimivuudesta. Ja niin, kenties olet nuorisotyöntekijä tai tunnet jotakin nuorisotyöntekijöitä, kelle tän haluaisit lähettää, tai ylipäätään satut ole kiinnostunut aiheesta. Niin mä kutsun sut tähän webinaariin, tosissaan se on sunnuntaina, olikohan se 25. päivä, taisi olla elokuuta, kello 20. Ja tämän linkin tähän näin, tai silleen osallistumisohjeet, miten päästä rekisteröitymään tähän tai ilmoittautumaan tähän webinaariin, niin löydät tämän videon kuvauskentästä, niin sitä kautta pääset sitten mukaan linjoille. Tää tulee olemaan live-lähetys ja veikkaisin, että se varsinainen runko siinä tulee kestämään noin 3 varttia tunnin, mutta sitten mä jätän siihen mahdollisuuden myös kysymyksille. Et jos teillä on kysyttävää, niin tuun sitten siinä jonkun verran näitä kysymyksiä myös sitten käymään läpi. Mutta näillä puheilla niin kenties sitten sunnuntaina iltana nähdään ja tosissaan tätä viestiä saa jakaa ja toivonkin, että tätä jaettaisiin silleen, niin saataisiin silleen isompi kuulijakunta ja tosissaan mikä mulla on tässä tavoitteena, niin ensisijaisesti just tuoda tietoa tästä kannabiksesta ja tuoda myös sitä tietoa sitten varsinkin sitä, että miten niistä haittavaikutuksista pystyy sitten pääsemään eroon ja kenties sitten, että jos haluaa päästä kokonaan eroon kannabiksesta, että miten sekin olisi sitten mahdollista, niin tähänkin tuun sitten
niin tarjoamaan työkaluja. Niin joo, näillä puheilla niin oikein paljon kiitoksia kun katsoit tämän videon ja kenties tapaamme sunnuntaina. Ja tosissaan mä jätän myös tämän videon näkyviin sitten niin kuin jälkikäteen katsottavaksi, että tämän saa sitten linkata eteenpäin myös. Kiitos ja moi moi!